keskustelemaan ihan rauhassa. Älä unta näppipukulle siitä asiasta. Luuleeko, että mä alan sitten tulla pystytteleen telttoja saatana pimeessä käsikopelolla? En mä mikään lepakko ole, saatana mastodontti. Sinäkin siinä oikein juhannussalko. Markku! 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 Mikä on ongelma täällä? No mikä on ongelma? Missä sua on pidetty taas koko päivä? Kupannut jossain? Mulla on tuolla dishwash. No niin, varmaan on distissi. Sulla mielessä joka tapauksessa aina. Onko sulla paha olla? Kyllä! No niin, tämä ryppreissu oli tässä. Eikö sä lähde mukaan rannalle vai? Pitääkö mun yksin mennä pelaamaan sinne völlipöliä ja sändipöliä tässä? Mitä? No kyllä sä semmonen epeli taas oot. Kävikö sä muuten kusella tuonne mun vaatekaappiin viime yönä? Teki mitä? Tekila. Kävikö sä kusella mun vaatekaappiin viime yönä? Kyllähän sä kävit kusella, siellä oli mun puvun takin tasku oli ihan kusessa. En... Jeez. Mitä sä oikein säpsit siinä? Ihme Pinokkio. Nenä pullottaa housussa tänne asti. No mitä? Mennään nukkumaan, mutta mä saan unta siellä, kun se suhisee ja sihisee kaikki putket ja tapetit elää ihan omaa elämänsä siellä. Mitä sä välistä tossa äsken? En vetänyt. Kuka se veti, jos et sinä vetänyt, Ei, se on aivan oikein. No niin 3, taas. 1, 2, 3, Sä vedit 4... satasen tonne välistä tonne hihaan. Minä en oo kuule intiana, sinä tässä oot intiana ja tappanut ja lahdannut, enkä minä. What? Se on, hei, esimerkiksi on Gordon's Tower. Se on sulle hyvä. No mikä se semmonen döveröi? Annapa tänne se lappu, mä tarkistan itse, sä et tiedä näistä paljon mitään kuitenkaan. Mikäs tämmönen, onko tää joku yleinen lävätöri vai mikä tää? Ei, kyllä se on skyscraper. Pilvenpiirtäjä keskustassa, korkea. Se on korkea vai? No mitä, mä saan pian pilvenpiirteessä laustrofobiset kammot. Mä hyppään pian alas sieltä. Mitä sitten tapahtuu? Sinäkö sen korjaat sen lätyn siitä keskeltä asfalttia ja märän läiskä? Epäilen kyllä vahvasti sua. No niin, hei! Don't! Älä pompikko kenguru! Sui silloin kalamaisesti! Mitä sä pörräät siinä? Mihin sä hävisit oikein? Pitää mun treenata, että mä saan loimulahnat tässä pyöräyttää No niin, tästä tulee! No niin. Sehän napsahti nappiin tämä on. Tää kuule, älä unta nää pojat, tämä sun riemurasia koskesin. Visvanen otus! No mutta hei, nyt sä älä unohda, se on tässä... Jeez. Mitä sä oikein säpsit siinä? Ihme Pinokkio. Nenä pullottaa housussa tänne asti. No. Mullahan menee bisnekset pilalle tuolla kentällä, jos mä en osaa putata kunnolla. Bisnekset? Eikö sä tiedä, että golfkentällä tehdään aina bisneksiä? Pitääkö tämänkin asian tulla sulle Suomesta asti selvittää, että golfkentällä tehdään nimenomaan bisneksiä? Mä teen muutamat bisnekset tästä konsernin nimiin katoon. Okay. No niin, putti kuntoon nyt nopeasti. One shot. Good luck. No niin, justi. Kyllä sä ihme pelle oot. Pysy puttikaan kunnossa tässä sun kanssa. Ihme Amerikan tonttu. Oikein epeli. Pelaa putoo veneestä ennen kuin heilutko heinämies siinä. Moi. What next? Sä oot ostanut Annikalle siniset silkkisukkahousut. Se kävelee siellä, kato reidet ja jäävät tonne tievarteen sinun takia. Mitä sä syöt siinä? Mitä sä imeskelet? Vedätkö sä huumeita kesken kaiken täällä? Sä on mitään selvää tosta tolkkua tosta hommasta. No on särkylääkkeitä. Niin, särkylääkkeitä. Kaveri vetää särkylääkkeitä täällä ja sitten kaljaa keskellä päivää kahmulla kaupalla päälle. Kyllä sä oot ihmemies. Lähet sinne mummojen kanssa mummoja hakkaamaan. Saada konserni maksaa taas kihomanot siellä. Äläkä heittele tänne niitä. Kuiskit niillä käsillä siinä.